Tämä on hänen vastaus suomalaisille. Toni Kuusela on edellä, Lassi Etelätalo on edellä. Rocco van Rooyenilta vielä tuo 80 on puhkaisematta, mutta kuinka kauan? Kaksi heittoa jäljellä. No niin, ja nyt tullaan yli 80, kyllä. Erittäin tasainen on kärki ja katsotaanpa nyt mikä on tämä tulos. Siellä on Kuuselalla 80-65 ja Etelätalo 81-10. 80-73 eli menee juuri Kuuselan ohi. Tekee sen 8 sentillä ja näin meillä on tässä kilpailussa jo 380 metrin ylittäjää. Ja näin Roje menee rohkeasti heiton perään.